Etsit kivaa työhuonetta sopivaan hintaan. Mulla on sulle sellainen. Tuu kattoo. Kauklahden pajat. Kivaa työhuonetta sopivaan hintaan. Aivan Kauklahden juna-aseman viereltä löytyvä toisen kerroksen toimistohuoneisto hurmaa sinut kokonaisuudellaan, jonka keskellä kulkee käytävä. Samalla kun seuraavaksi näet esittelyt vapaana olevista huoneista, tahdon kertoa sinulle, että täällä sinä et maksa sähkölaskusta mitään, etkä veden kulutuksesta myöskään. Alkaa kuulostaa aika hyvältä, eikä siinä vielä kaikki. Syyskuuhun asti, puoleen hintaan. Kuulit oikein! Eikä siinäkään vielä kaikki. Vuokrasopimuksen allekirjoittaja saa lahjakortin Kauklahden musiikkikouluun syyslukukaudeksi. Uskomatonta! Työhuone, varasto, toimisto, atelier. Mitä vain tarvitsetkaan, vastaus kysymykseesi on Kauklahden pajat. Jaa huone vaikka kaverin kanssa. Tiloissa on yhteiskäytössä keittiö, 2 vessaa ja aulatila.